Hyvää hellepäivää kaikki ihmiset. Lämmintä pitelee. Lämmintä näyttää pitelevän EU-asioissakin. Niin kuin kaikki mun katselijat ja lukijat tietävät, olen pikkuhiljaa viimeisen parin kolmen vuoden aikana, tai oikeastaan se alkoi jo sieltä Kreikan tukipaketista hiljalleen tapahtumaan prosessi, jossa olen tullut EU-kriittiseksi ja jopa joissain kohtaa EU-vastaiseksi. En nimittäin ole koskaan ymmärtänyt sitä, että EU on pystyssä periaatteessa vain siksi, että se rikkoo omia sääntöjään. Tätähän on siis velkaantumisaste suhteessa bruttokansantuotteeseen. Aikanaan sovittiin, että se on 60 prosenttia maksimissaan. Ensin tästä lipsuttiin isojen jäsenmaiden kohdalla, sen jälkeen sitten pienempiä ja pienempiä on uhkailtu erilaisilla pakotetoimilla jopa tässä suhteessa, että tulee isojen valtioiden huostaan otettavaksi, jos tätä velkaantumisprosenttia kovasti ylitetään. No, ylitetty on. No sitten tuli tämä koronatukipaketti, jollaisena sitä ei voi pitää. Suomi naulasi kantansa oikeusvaltioperiaatteeseen, sille Unkari ja Puola loppujen lopuksi sitten allekirjoitettuanne ilmoitti lähes samana päivänä, että piut, paut, nimikirjoitukset ovat nimikirjoituksia ja ovat johdonmukaisesti jatkaneet hyvin poikkeavaa politiikkaa suhteessa EU-hun. Nämä ovat mielestäni niitä asioita, jotka tavallaan mädättävät, syövät EU-ta sisältäpäin. Ja näinhän se aina tahto olla näissä suurissa liittovaltiohankkeissa, unioneissa, maailmanvalloissa, ne mätänevät, hajoavat sisältäpäin. Nyt esimerkiksi Yhdysvalloissa on demokratiakehityksessä näkyvissä näitä kaikuja, kun siellä esimerkiksi osavaltiossa ollaan kiristämässä lakeja, jotka hankaloittavat muun muassa äänestämistä. Tämän päivän aihe on kuitenkin tämä EU-ilmastopaketti. Siinähän EU pyrkii hiilineutraaliksi vuoteen 2050 mennessä. Suomi on sen jälkeen, sen jälkeen naulannut omat tavoitteensa, että Suomi olisi hiilineutraali jo vuoteen 2035 reilun 10 vuoden päästä. Mä olen sen verran maallikko ja asiaa tuntematon, että en pysty edes sanomaan, että onko siihen minkäänlaisia realistisia mahdollisuuksia vai, vai kiilotetaanko sillä vain omaa kilpeä. No, joka tapauksessa tuli eilen komissiolta tämä EUn ilmastostrategiaehdotelma, joka sitten käy jäsenmaiden parlamentit läpi, europarlamentin läpi, ja, ja, sitten muuttuu EU-laiksi noin puolentoista kahden vuoden kulttua. Mielenkiintoistahan tässä on, että tällaiset strategialuonnokset, ne lähes poikkeuksetta ovat menneet läpi. Varsinkin pienille maille ja pienemmille maille asetetaan hyvin helposti otattaa tilanne ja kyllä pienet maat sitten yleensä ottavat. Kyllähän tässä EU-elvytyspaketissakin Suomi kovasti tiukkana koti sisäpolitiikassa kotimaassa oli, mutta sitten kun tosi paikka tuli, niin nimet laitettiin kiltisti paperiin. Oletettavaa, että tässäkin niin käy. Mutta kaikki, jotka minut tunnette, niin minun mielestä kaikki ilmastotoimet, joita tehdään muun muassa EU-tasolla, ovat Periaatteellisesti siis periaatteellisesti hyviä ja, ja niitä pitää kannattaa. Totta kai ne lyövät joitakin ihmisiä, joitakin yh yhteisöjä yrityksiä hieman sormille. Tää, sellaista ilmastopakettia EU-puitteissa ei voi tehdäkään, että se ei jotakuta sorsisi. Ja tämä nyt tiedetään. Öö, EU-ssakin ja sen, takia tähän ilmastopakettiin rakennetaan tämmöinen sosiaalinen avustuspaketti. Mä en ymmärtänyt eilen, kun mä kuuntelin sen suoran komission esityksen suorana lähetyksenä tästä sen enempää, mutta tarkoitus on kompensoida tietyille ihmisille ja pienyrityksille yrityksille jossain määrin tämän ilmastopaketin aiheuttamia haittoja ylimenovaiheessa. Siellä kerrotaan olevan rahaa jo noin 75 miljardia. No Suomellehan tämä ei sovi, koska on sovittu, että näitä rahoja, mitä tulee esimerkiksi hiilitulleista, joita nyt EU ö, ö, on rakentelemassa, että niitä käytettäisiin tämän velkaelvytyspaketin rahojen ja rahojen, ö, lainattujen rahojen takaisin maksuun. Mutta tässä nyt tämä on mun valistunut arvaus. EU-ekonomistit ymmärtävät, että näitä ö, lainoja tuskin tullaan maksamaan takaisin, niin käytetään sitten tällaiseen sosiaaliseen pakettiin. Tosiaankin ensimmäisenä tuli esille nämä hiilitullit, puhutaan niin sanotusta hiilivuodosta. Se tarkoittaa yksinkertaisesti sitä, että Suomesta ei lähde yrityksiä sellaisiin maihin, joissa hiile hiilestä syntyviä päästöjä, hiilipäästöjä ei millään lailla huomioida, eli tavallaan halvemman tuotannon maihin, mutta taas sitten toisaalta, jos niistä tuodaan tuotteita, niin niistä joudutaan maksamaan hiilitulleja. No Suomessa tämä nyt varmasti ainakin tarkoittaa sitä, että Venäjältä tuotava sähköenergia tulee kallistumaan ja tietysti monet muutkin. No sitten liikenteelle tulee eh, esityksen mukaan eh, maksuja siten, että esimerkiksi polttoaineen myyjät joutuvat ostamaan päästöoikeuksia, jotka tietysti sitten siirtyvät pumppuhintoihin, eli polttoaineet tulevat kallistumaan. Tällä on tarkoituksena EUn mukaan, että e, tiellä liikkuu ja ohjataan vähäpäästöisimpiin kulkuneuvoihin. Eli päästörajoja kiristetään. E, ja komissio esittää, että vuoteen 35 mennessä autojen on oltava päästöttömiä. Toki silloinkin saa vielä ajaa vanhoilla, mutta tämä koskee kaikkia uusia autoja, joita sen jälkeen ostetaan. Eli käytännössä polttomoottoriautojen myynti reilu 10 vuoden kuluttua Suomessa loppuisi. Suomen ilmastopaneelin puheenjohtaja Markku Ollikaisen mukaan autoilin kustannuksissa ei hyvässä tapauksessa tapahdu olennaista muutosta. Mitä se olennainen muutos sitten tarkoittaa, sitä en tiedä. Jonkun verran tästä kyllä kuluttajat joutuvat maksamaan, se on selvä. Ja nähtäväksi jää, että kuinka nämä vähäpäästöiset tai päästöttömien autojen hinnat tulevat kehittymään, että onko niitä esimerkiksi Suomessa varaa ostaa ja saadaanko tästä sosiaalisesta paketista esimerkiksi tähän tarkoitukseen jotain rahoja. Nehän ovat täysin ilmassa vielä. Esteeksi ei tule kyllä Suomessakaan näiden latauspisteiden määrä jatkossa tulemaan, jos puhutaan sähköautoista. Itselläni kuitenkin on ihan täyssähköautoihin hieman kriittinen kanta. Ja mä näen nämä sähköautot, täyssähköautot sellaisena ylimenokauden ajoneuvoina, mutta siitä ei nyt sen enempää. Tietysti sitten kuluttajiin vaikuttaa myös fossiilisen energian kallistuminen, varsinkin niillä, jotka käyttävät fossiilista energiaa, esimerkiksi öljyä asuntojen lämmitykseen vielä. Heille tulee lisäkustannuksia, mutta iso kysymys on pääkaupunkiseutu. Esimerkiksi Helsinkihan käyttää merkittävässä määrin fossiilista polttoainetta, että tuleeko asuminen entisestään tämän paketin kautta kallistumaan. Luultavaa on, että hieman niin saattaa tässä käydä. Kysymys on myös pitkälti siitä, että miten EU tulee määrittelemään tämmöisen biomassan käytön jatkossa polttoaineena ja lämmityksessä. Sitten kyllä tässä pitää muistaa se, että jotkut kulutustavarat pienemmästä isompaan tulevat kallistumaan, varsinkin kun tätä liikenteen päästöoikeuksia ja liikenteen päästörajoja tullaan kiristämään. Se laajennetaan koskemaan lentoliikenteen lisäksi meriliikennettä, joka on nyt Suomelle olennaista. Noin 80 prosenttia tuonnista viennistä menee meriliikenteen kautta. Suomella on sitten vielä tämä jäämurta ja Touhu. sitäkin jonkun verran vielä kuitenkin jatkossakin tarvitaan, että miten sitä sen päästöjä tullaan käsittelemään. Mutta joka tapauksessa meriliikenne EU-esityksen mukaan otetaan mukaan päästökauppaa. Ja fakta on se, että rahtiliikenne kallistuu. Me tiedetään kaikki, että uudet teknologiat vähentävät työpaikkojen määrää, mutta EU-ssa hyvinkin optimistisesti ajatellaan tässäkin strategiassa se, että työpaikkoja tulee tämän ilmastosopimuksen myötä siihen liittyen, tulee uusia työpaikkoja, jotka suurelta osin kompensoivat uuden teknologian lopettamia tai pois siirtämiä työpaikkoja. Tähän mä kyllä uskon, näin, näin tulee, koska me jo nyt nähdään, että tämä niin sanottu green tech, niin se, se todella luo työpaikkoja. Ja näissä perusteluosissa, siis tässähän on tiukkana EUn vara presidentti, Frans Timmermans. Hän, hän on hollantilainen sosiaalidemokraatti pitkän linjan, sanotaan melkein ammattipoliitikko. Hän on hyvin tiukka näissä asioissa. Hän omassa avauspuheenvuorossaan muun muassa sanoi, että näistä pidetään kiinni. Ja jos joku jäsenmaa haluaa jotain isompia muutoksia, sen tulee sitten esittää, miten ne korvataan, koska sopimushan koskee kaikkia jäsenmaita. Tässä tulee tämä EUn hankaluus hyvin pitkälle, että, että EUssa ei tehdä maakohtaisia päätöksiä, vaan päätökset koskevat kaikkia jäsenmaita. Ja tämä perusteluosassa sanotaan, että yksinkertaisesti tällä pyritään siis pyritään vähentämään, hillitsemään maapallon lämpenemistä ja että se lämpeneminen voitaisiin rajoittaa 1,5 asteeseen. Nyt monet asiantuntijat sanovat, että tämä paketti on täysin alimitotettu siihen, että pystyttäisiin tähän 1,5 asteeseen. Paremminkin puhutaan jo yli kahden asteen lämpenemisestä, jos siitäkään, että tällä paketilla ei ole kuin hidastavaa merkitystä. Ja samalla viitattiin näihin paljon puhuttuihin asioihin, kuten ilmaston ääriilmiöihin ja merenpinnan nousuun noin yleisellä tasolla. Nehän jonkun verran jakavat tutkijoita, mutta kyllä tutkijoiden pääosa, ylivoimainen pääosa on sitä mieltä, että Suurelta osalta tämänkertainen ilmaston lämpeneminen, ilmastohan on vaihdellut planeetalla kautta aikaan, tämän neljän miljardin vuoden aikana, mitä maapallo on ollut olemassa, ilmasto on vaihdellut, mutta nyt tätä komission mukaan ihmisen toiminta kiihdyttää siinä määrin merkittävästi, että tähän on puututtava. Toki. Tämä ilmastonmuutos on jo hyvin pitkälle itseäänkin ruokkiva. Ihan tähän lopuksi vielä metsäkeskustelusta tähän liittyy EU metsästrategia. Nyt siinä tehtiin jonkunlainen nahkapäätös kabineteissa aivan loppumetreillä tai sitä siihen viitattiin puheessa ja ja oltiin hyvinkin tiukkana, mutta se varsinaisesti tämä metsä strategia julkaistaan lähitulevaisuudessa ja mikäli se on yhtään linjassa tämän ilmastopaketin kanssa, se tulee olemaan hyvin tiukka. Tässähän monet puhuvat Suomesta, että Suomen metsät sosialisoidaan, sehän ei pidä paikkaansa. Kyllä Suomessa edelleenkin hyvin pitkälti oma kansallinen metsäpolitiikka säilyy, mutta kyllä Suomi tulee EU-mallioppilaana, mitä se aina on ollut, ottamaan näistä ohjeistuksista vaarin, eli jalostusastetta on sellusta lisättävä, sellun tuotanto on vähennettävä. Nythän tehdään juuri päinvastoin. Viimeisiä jäljellä olevia vanhoja metsiä tulee säästää. Metsänhoito käytäntöjä EU ohjeistaa muuttamaan. Sertifikointi tulee sellaiseksi, että se todella kertoo, mistä puu on tullut, miten se on käsitelty, että kuluttaja tai ainakin puun ostaja tietää. Siitä tulee myös jatkossa aivan selkeästi markkinakeino. Nykyiset sertifikaatithan ovat osoittautuneeksi viherpesuksi, jota esimerkiksi metsäteollisuus käyttää pitkälti hyväkseen. Suomessa pelätään ottamasta kantaa oikeastaan tämän ilmastopaketin puolesta. Sen sijaan sitä vastaan tapellaan lähes yhtenä miehenä periaatteella Suomi elää metsistään. Se nyt ei ihan sataprosenttisesti enää pidä paikkaansa. Ja, ja niin kuin tässä ilmastopaketissa jo nyt sanottiin, että metsillä on muitakin tehtäviä kuin muuttua vaikka pehmopaperiksi. Minä itse kannatan tätä ilmastopakettia, piste. Kiitos kun katselit.